heitetään pystyyn ja näin tulee Ville Meskanen. Meskanen antaa siihen keskelle. Piskuilla nousee hyökkäykseen, sitten Sandel laukoo, Rahoviina pudottaa kiekon eteen. Ja siihen tulee Meskanen, mutta ei saa lyötyä Karoja sisään. Kuusela, Repo. Repo ottaa itse siihen maalin eteen. Hyvin peittää Helenius tuon jääpinnan, mutta vielä säpinä jatkuu. Ja kiekko on pelattavissa. Repo yrittää kääntää vanhanaikaisen. Ja siitä tulee seuraava Ilves-rangaistus, joten nyt Tapparalle. 28 sekuntia kahden miehen ylivoimaa. Niin se on kyllä ehdottomasti alakanttiin siitä, mitä 30-vuotiaalta hyökkääjältä on liigassa nähty. Vielä tulee Meskasen paikka! Ja aloitusvoitosta suoraan kiekko alapeltiin! Se tulee voimalla ja se on Meskasen tämän kauden 20. maali. Siinä osoitus, mitä hyvä 100-0 aloitusvoitto tuo tullessaan. Kiekko taakse ja Meskanen on tulikuuma. 15 sekuntia jää kelloon aikaa, kun Kostelo Hautamäki pärähtää Hakametsässä soimaan. Sami Sandel. Loistava aloitusvoitto ja Meskanen painaa kauden 20. maali. Sandel on myöskin sen näköinen, että seuraava vaihto on tulossa, kun siinä on maalien edustalla luodon paikka, mutta Riku Helenius saa kaamittua kiekon itselleen. Tapparalle tarjotaan tasoitusmaalia. Joona Luoto ei onnistu. Sitten päädystä Sandel. Sandel kääntää Fladille ja Fladin laukaus. Ja siinä on kyllä maskia puolittain, mutta hyvin on väylä niin auki, että Rahoviina pääsee torjuntaan. Kuusela. Ensimmäinen Tappara hyökkäys tulee tässä. Kuusela haastaa Vainion, tulee hyvin siihen, tulee itse maalin eteen. Ja irtokiekossa on veli-Matti Vittasmäki. Se on 22 sekuntia ja numerot ovat 1-1. Puolustaja Vittasmäki lukee tilanteen loppuun asti. Iskee kauden 4. maalinsa ja tasoittaa tämän kamppailun. Kristian Kuuselalta loistava esityö osumaan. Vittasmäki on juuri siellä, missä pitää, ja rokottaa entistä seuraansa osumalla. Nyt tulee Ilves vahvasti. Meskanen hakee laitaan. Parikka yrittää kovaa sinne maalin eteen. Siinä on käännön paikka. Meskanen tulee tilanteeseen. Sitten vielä Suomi. Levitys Meskaselle. Meskanen laukoo sivurautoihin. Lähellä on lähellä, ei lasketa, ja sitten vihelletään peli poikki. Kuusela. Mainio puolustaa, Zaborski. Zaborski nyt on Matti Järvinen, Kuusela maalin edustalla, Kuusela paikka, Järvinen! Ja kiekko on Heleniuksen varusteissa. Upeat torjunnat Riku Heleniukselta. Kuusela on siinä aivan vapaana. Mutta Helenius on sitä mieltä, että tänään ei ole Helge paperia. Lehtonen. Ja sitten tulee rangaistus. Se tulee aivan tähän jatkoajan alkuun Ilvekselle. Rahoviina lähtee maaliltaan. Jukka Peltola lipuu hyökkäysalueelle. Tuomarin käsi on pystyssä. Lätty toiselle puolelle ja ratkaisu on siinä. Mikko Lehtonen ratkaisee tämän kamppailun. Tappara voittaa 2-1 ja voittaa jatkoajalla tämän kamppailun, kun siirretty rangaistus on tulossa. Jukka Peltola jakaa ratkaisevan syötön toisessa ottelussa putkeen ja puolustajan tontilta Mikko Lehtonen on tämän paikallistaistelun sankari numero 1.